leikkiä. Mitä tää on mukaan? Ei ole. Just. Vieläpä haluat keppejä. Hyvä. Tukeva seisomaan, ettei sä pysyt seisomassa, jos se nykäisee. Pienillä askelilla sen kerran. Voidaan kertoa ihan sillä lailla, että se on tosi hyvä. Ei ole mitään. Tällainen kerta. Hyvä. Käydään tuolla pikku kävelyä ja tule sillä lailla takaisin, että koira on sun ja kertopäivissä.
puhaltaa tahot siinä, koska itse luoksessa ja ihan rauhallisesti tähäksi aikaan. Aloittaisinkohan minä ihan rehellisesti. Tästä paistaa hyvin pieni semmoista seuri. Ja sitten se kuitenkin niin sitä pidetään niin sillä lailla hirveän hyvin, että se ei niin kauheasti tarvitse toteuttaa itseänsä. Kuuntelee mitä puhutaan ja tekee sen mukaan, mutta ihan niin kohtuullisesti se toimii. Joskaan ei aivan hirveän rodunomaisesti tuossa, että siinä mielessä niin mun mielestä se on ihan kiva, että se on te harrastatte näitä lajeja, koska ei se kyllä esimerkiksi kelkalla painentaa. Et siinä se on. Terävyys tuolla seinässä, pieni ilma jäljellä ja taustalla. Se ei ole varmaan ollut kartalla, että mitä tässä nyt tapahtuu. Se ei tiennyt, että onko toi nyt uhka vai peräjali. Et se oli vähän semmoinen. Mutta missään vaiheessa se ei millään lailla kuulunut minua. Mutta yksi mikä siinä tuli selville oli se, että se ei pikkusen väisti. Että se ei halunnut ensimmäisestä kehumisesta tulla luoksi. Se oli puolustushalu pieni, ääntä oli enemmän, takka oli hyvä huutaa, mutta ehkä siinä tulee apu joku paikallisväestön takkaa huutaa. Ja jäi plussalle, että se oli kyllä, eikä se ollut kauhean eteläplussakaan. Sitten taisteluhalu, vaikka se näytti siltä, niin se oli semmoista, siis minusta tässä on erittäin hyvä kuva, jos se kun se joka paikassa taisteli vähän pienesti, mutta se jäi aina pieneen. Eli siinä on aivan niin kuin se olisi jostakin lukenut, että sun täytyy pienesti taistella. Ja toki eihän tämä mikään taistelukoira olekaan. Sitten nyt esimerkiksi sä näet, niin hermorakenne hieman rautaton. Sillä ei ole sunkaan noin kuuma, kun sillä kieli roikkuu. Eli se on kiinni vielä siinä, mutta sanotaan, että se on niin vanha viini, paranee jatkuvasti, kun sillä on hyvä olla ja se kanssa tehdään noita. Temperamentti, me ollaan saatu kohtuullisen vilkas. Se on toisinaan sitä ja toisinaan tätä. Se on vähän semmoinen, että keskitien kulkijaksi sitten pantiin, kun sieltä löytyi sitä ja toisinaan se oli ihan niin, että ei voisi vähemmän kiinnostaa. Mutta siitä mä vedin johtopäätöksessä sitä lellivaltaa. Ja sitten kovuus hieman pehmeä, mutta se on ehkä hyvä juttu. Se keräsi näitä muistoja, mutta noin kun sä koulutat sitä, niin on parempi, että se on hieman pehmeä kuin se, että se olisi kovapäinen. Nämähän on aika itsepäisiä, ne ei olekaan kovapäisiä. Ja juoksupäästävyys, tässä oli se, laitettiin se aavistuksen verran pidättyväinen just se, että kun piti olla vieraannuksessa, niin se oli hieman pidättyväinen. Ja mitäpä sitä kaiken maailman purukasta. Sitten me hankin 2 plussan laukauskokeilla tuossa reagoi laukauksen, mutta ei sillä mitään pelkoa. Te saitte 120 pluspistettä ja me vähennettiin tuota taisteluhalua ja saatiin 110. Se
Sellainen hyvin rodinomainen. Että nämähän yleensä nämä pistemäärät, niin pitää vaan miettiä, että mikä olisi optimi sille rodille. Se olisi hirveetä, jos olisi joku lähettänyt 300, niin minä aina sitä häkkissä loppuelämää. No. Kiitos.